Me kysytään samat kysymykset kaikilta meidän asiakkailta, riippumatta iästä, sukupuolesta tai lompakon paksuudesta. Kysymykset koskee rahojen alkuperää ja käyttötarkoitusta pääsääntöisesti. Erityisesti siellä kysytään käteisnostoista ja talletuksista ja asiakkaan verovelvollisuudesta. Me ollaan pankki ja meidän pitää tuntea meidän asiakkaat. Me ei missään tapauksessa tehdä tätä kiusallamme, vaan taustalla on lainsäädäntö, joka velvoittaa meitä niin kuin muitakin pankkeja tuntemaan asiakkaamme mahdollisimman hyvin. Ja nämä kysymykset kysymällä me varmistetaan se turvallinen pankkiasiointi. Omat tiedot kannattaa päivittää heti, ettei sitä tarvitse sitten enää myöhemmin murehtia. Tietojen päivittäminen käy tosi helposti S-Pankin verkkopankissa ja S-Mobiilissa. Ja lisätietoja tästä asiakastietojen päivittämisestä löytyy S-Pankin verkkosivuilta.